Hei, avaruuskerhosta tässä. Ja me halutaan jakaa teidän kanssa se, että miten me saadaan aina miehet baareissa. Eli meillä on tässä 4 ilmettä, jotka on niinku takuvarmoja. Mutta sä voit ottaa ihan luonteessa mukaan, että niinku, minkälainen toimii sulla. Että ykkönen ainakin niinku, mulla toimii aina. Eli tämä on tämmönen bedroom face. Et baarissa sä voit niinku katsoa jotain miestä, niin sun täytyy rentouttaa silmässä mahdollisimman paljon. Ja sitten sä rentoutat myös suussa. Ja tää on niinku ihan takuvarma. Sillä tulee heti niinku vaan makuuhuone mieleen, kun se näkee sut. Eli ykkönen, rentouta silmät, rentouta suu. Katsele miestä. Noniin, toimii. 2 on Bella-ilme. Eli jotkut tuntee tän duckfacinä, mutta mä sanoin, että se on Bella-ilme, koska nyt kaikki nyt haluaa Bellaa. Eli Twilightista. Eli ota selvää sen tyypin nimi, jos se on baarissa, eli kysy vaan mikä sun nimi on. Sitten nosta kulmakarvat, supista silmät ja laita huulet näin. Ja sitten kiss me, Pekka. Toimii. Se suutelee sua varmasti. Ja 3, jos sä oot semmonen sporttisempi nimi, niin tää toimii sulle. Eli hymy päälle, tuijota sitä silmiä ja niinku mielellään hyppele vähän. Tää toimii esim. Johonkin niinku lihaksikkaisiin miehiin. Varmasti. Eli niinku mielellään katsot niinku kauempaa sitä miestä sillä. Ja sit lähdet sille. Naureskelu tekee hyvää kansio siinä. Ja sitten viimeinen oli tämmönen seksikäs, niinku, jos sä oot vähän semmonen pahistyttö ja semmonen niinku itsevarma, niin tää toimii sulla. Eli mielellään vähän takapäin, olkapääs yli, ja otat ihan kulmien alta. Ja mielellään niinku vähän hymyiletkin niinku toisella sulla. Sitten voit niinku lähestyä myös. Toimii. Eli 4 ilmettä. Mä voin näyttää ne uudelleen. Ja sitten... Ja... Toimii! Noniin, tässä on avaruuskerho ja 4 vinkkiä teille, miten saada varmasti mies baarissa. Mua mua!